jää nämä aulaiset. Minkälaisia lienevät sitten muualla Suomessa? Herra tietää. Tiedätkö, mille Henrikki haisee? No, koittais edes arvata. No, hunajalle. Ha, vai hunajalle? Milloin taas miehet ovat hunajalle haisee? Ei, vaan suolakalalle ja tervalle ja potaskalle ja lypäälle ja kuminoille ja rahallekin, mutta se ei ole pahitteeksi. Minäpä löysin miehen sormen, miehen sormen, sonkaluisen hoion sormi, simaseni sormi, pullan kahlehtima sormi, ympistä osoitti sormi, piirsi ristin märkin sormi, hällästi siveli sormi, painoi liipasintaa. Ai jos kuningas nyt hakisi minut tanssiin. Tanssi pois, Leena! Minä olen kuningas Kusta IV Adolf, eikä soisi sinulle muita kuninkaita olevankaan. Aika hyvän näköisiä. Eivät nämä ole sen kummempia kuin muutkaan. Näillä ei vain lihat kestä luiden kanssa, kun ei henki pitele. Ja viitsiinkö sitä mikään henki, iät kaiket tuollaisessa luupinossa asua. Matojakin. Hyi! En minä taida kettata. Ja häissä tulikin hautajaiset. Ja hautajaisista tuli äät. Kun kehto keinutti Tuutulasta. Sen kieta kehdossa kohta näät. Ja morsiammesta. Painajasta tuli parempi mullalle mullan sulha. Ajatella, että mä löysin näin ihanan miehen. Vaikka mistäs minä tiedän, vaikka et sinä minusta välittäisikään. Tuuti Lullalasta tulee kuolema vastaan. Nakkaa tätä lasta täältä naukumasta. Äiti, minä olen tullut kotiin. Kuka sinä sitten olet? Minä olen Mikael. Mikko? Sanoitko Mikael? Minä olen herättänyt yhden kuolleen henkiin. Mitä tuttu sanoo? Sanoa tahtoo, että herättänyt yhden kuolleen henkiin on. Millä tavalla? Rakastamalla. Rakastamalla? Minä uskon sen. Minä uskon rakkauteen. Minä. Mikäs paikka tämä on? Tämä on minun maja. Onko hyvä helvetti? En minä nyt tätä ihan helvetiksikään sanoisi. Pikemminkin tämä on minun taivas nyt. Sanopas nyt, mitä se arkkienkeli tekisi täällä minun rouvissani? Kun se on niin perso viinalle. Ja koska enkeli lensi tiehensä roulusta. Hyvä saat pojan. Se on hyvä, sillä voi tulla uusi sota ja sotamiehiä tarvitaan aina. Minä voin lähettää pojan Ruotsia vastaan. Poika voi ampua.